Hyvät ystävät, olen kansanedustaja Kimmo Kivelä Kuopiosta, PS. Lähdin tässä pikkusen jalottelemaan, koska noin parin tunnin kuluttua tulen EVM-käsittelyssä pitämään puheen, vähän vielä hion sitä ajatuksissani kävellessäni. Tulen jyrkästi vastustamaan EVM-sopimukseen liittymistä monestakin syystä. Te olette ensinnäkin oikealla asialla, saako sanoa, Suomen isänmaan parhaimmistoa, ja teitä on paljon, sillä sähköpostilla tulee jatkuvasti yhteydenottoja, myös vanhan ajan kirjeitä, Pekan postin kirjeitä tulee puhelimitse yhteydenottoja. Ihmiset ovat todella huolissaan meidän kansallisen päätöksentekoon vallan viemisestä ulkomaille. Me emme enää saa olla isäntiä omassa maassa. Minun poliittinen linjani ja puolueemme poliittinen linja on se, että me olemme poliittisesta toiminnasta vastuussa ainoastaan Suomen kansalle, emme Euroopan rahaherroille, emmekä Euroopan poliittiselle eliitille. Heille me emme ole mitään velkaa, emmekä mitään vastuussa, vain Suomen kansalle, ja emme me halua tätä maata myydä. Kysymästä, milloin se äänestys on?